Vaikka ihminen saisi kaikki maailman aarteet, mutta kadottaisi sielunsa, mitä hänelle sitten jäisi? Luukkaan evankeliumin luvusta 10. Jeesus vaelsi eteenpäin opetuslastensa kanssa ja tuli erääseen kylään. Siellä muuan nainen, jonka nimi oli Martta, otti hänet vieraakseen. Martalla oli sisar, Maria. Tämä asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Martalla oli kädet täynnä työtä vieraita palvellessaan, ja siksi hän tuli sanomaan, Herra, etkö lainkaan välitä siitä, että sisareni jättää kaikki työt minun tehtäväkseni? Sano hänelle, että hän auttaisi minua. Mutta Herra vastasi, Martta, Martta, sinä huolehdit ja hätäilet niin monista asioista. Vain yksi on tarpeen. Maria on valinnut hyvän osan, eikä sitä oteta häneltä pois. Martta, mikä on tärkein? Maria, nyt Jeesus ja opetuslapset ovat tulossa kotiimme. Meidän on ryhdyttävä valmistamaan heille ateriaa. Kuulitko sinä, Maria? Martta huudahtaa hätääntyneenä. Maria seuraa haltioituneena Jeesuksen ja opetuslasten saapumista heidän kotiinsa. Palmupuiden lehdet värisevät vienossa tuulessa. Aurinko paistaa heleänä kirkkaalta taivaalta. Huoneeseen alkaa levitä miellyttävä ruuan tuoksu. Matkalaiset ovat väsyneitä matkasta. Hikeä pyyhtien he astuvat kynnyksen yli. Viileä maalattia tuntuu vilvoittavalta jalkojen alla. He tietävät, että Jeesuksen ystävien Martan ja Marian kodissa he saavat virvoittua yhteisestä uskosta ja pöydän antimista. Martta ja Mariakin iloitsevat heidän saapumisestaan. Maria rientää ovelle toivottamaan vieraat tervetulleeksi kotiinsa. Martta vilkaisee myös ovelle ja huokaa sisimmässään. Voi, miten minä selviän nyt? Heitähän on yhteensä 13 henkeä. Opetuslapset asettuvat istumaan Jeesuksen ympärille, kuten Mariakin. Maria, tule auttamaan minua. Minä en yksin selviä tarjoilun järjestämisestä, Martta vetoaa ja pyytää Jeesusta, että tämä käskisi Mariaa apuun. Jeesus katsoo lempeästi Martan puoleen. Martta, Martta, monista sinä huolehdit ja hätäilet. Tarpeellista on vähän tai yksi ainoa. Maria on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Niin, Herra, kuitenkin minä haluan palvella teitä. Olettehan myös matkasta väsyneitä. Tahdon teidän saavan kokea vieraanvaraisuuttamme ja rakkauttamme, Martta huokaisee Jeesukselle. Aivan, Jeesus nyökyttelee ja kysyy sitten. Mikä on ihmiselle tärkeintä? Oletko ajatellut tätä, Martta? Vaikka ihminen saisi kaikki maailman aarteet, mutta kadottaisi sielunsa, mitä hänelle sitten jäisi? Niin, Herrani, me ajattelemme ensisijaisesti elämäämme ajallisesta näkökulmasta, sitä mitä meillä on tai mitä meiltä puuttuu. Tämä ajallinen tehtävä, teistä huolehtiminen, tuntui minusta tärkeimmältä tässä tilanteessa, Martta pohdiskelee. Maria kääntää katseensa Jeesuksen ja Martan puoleen miettien itsekseen. Olen ymmärtänyt, että Jeesuksen tunteminen ja hänen seurassaan oleminen on elämän tärkein asia. Miten Martta tämän nyt ymmärtäisi ja kuinka sisar voisi asettaa asiat oikeaan tärkeysjärjestykseen? Niin, Martta, mikä on tärkeintä? Opetuslapset seuraavat tarkoin Martan ja Jeesuksen käymää keskustelua. He huomaavat joutuvansa miettimään samaa kysymystä. Mille paikalle asetan Jeesuksen elämässäni? Etsinkö ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoansa, vai onko kalastajan ammattimme tärkeämpi? Niin, siinäpä kysymys. Millä paikalla mestari on elämässäni? Niin, rakkaat lapseni, olen asettanut teille elämän tärkeimmän kysymyksen. Haluaisiko joku vastata tähän kysymykseeni? Jeesus kääntää katseensa opetuslasten puoleen. Mestari,
Pietari lausahtaa innokkaana. Kun olin nuori, minä menin minne tahdoin, mutta sinä olet vyöttänyt minut. Nyt minä kysyn sinulta, mikä on tärkeintä ihmiselle. Jeesus hymyilee Pietarille sanoen, niin Pietari, sinä olet ollut varma monesta asiasta, mutta nyt minun koulussani olet oppinut pikkuhiljaa epäonnistumisen kautta, kuinka minä olen tullut sinulle rakkaimmaksi elämässäsi. Simon, miten minä voisin tulla rakkaimmaksi toistenkin elämässä? Jeesus jättää Pietarille pohdittavaksi.